Moi! Veneilyssä on paljon muistettavaa, esimerkiksi trimmin käyttö. Seuraavaksi tutustummekin trimmiin eli moottorin kulmaan ja minkälainen vaikutus sillä on. Ohjattavuuteen vaikuttaa tuulen ja kuorman lisäksi moottorin asento. Moottorin asentoa säädetään kaasukahvan trimmistä. Säätöä tehdään aallokon ja veneen vauhdin mukaisesti. Veneen ohjaaminen vaatii paljon valppautta ja aktiivista ympäristön ja kelien havainnointia. Hyvin säädetty trimmi tekee veneen kuljettamisesta kevyempää ja koko veneilystä miellyttävämpää. Aloittelijoille on aina turvallisempaa ja mukavampaa ajaa rauhallisempaa vauhtia moottorin trimmi alhaalla. Kun kaasua on paljon ja trimmi on liian ylhäällä, voi vene muuttua epävakaaksi. Mutta jos vasta aloittelet veneilyuraasi, niin älä huoli, sillä moottorin trimmaamiseen ei tarvitse keskittyä liikaa. Ensimmäiset retket voikin hyvin tehdä niin, että laskee koneen aivan alas, eikä koske trimmiin koko retken aikana. Paitsi tietysti, jos rantautuminen sitä vaatii. Kun satamasta ollaan päästy ulos ja nopeusrajoitukset sallivat liukuun lähdön, tarkistetaan ensin, että moottorin trimmi on aivan alhaalla. Kaasua lisätään reippaasti ja sitä voi vähentää heti, kun vene on ylittänyt liukukynnyksen. Kun vene on liukussa, eli hienosti sanottuna plaanissa, trimmiä nostetaan siten, että veneen kulku tuntuu sopivalta. Konkarikipparit säätävät trimmin esimerkiksi nostamalla sen ensin vähän liian ylös, minkä kuulee moottorin äänen muutoksesta. Sen jälkeen trimmiä tiputetaan hieman ja koneen ääni palautuu normaaliksi. Näin trimmi on lähellä optimiasentoa. Sitten vähän esimerkkiä trimmin säätämisestä ajon aikana. Kuvassa näkyy, kun veneen kulkuasento on trimmattu sopivaksi. Keula on hieman koholla, kuten sen kuuluukin olla. Veneen kulku on taloudellista ja aallot kohdataan vähän pehmeämmin. Ja oho, tässä lähdetään liikkeelle trimmi liian ylhäällä. Tämä aiheuttaa sen, ettei vene nouse helposti liukuun ja näkyvyys eteenpäin huononee, koska keula on liian koholla. Keula alkaa helposti hakkaamaan veden pintaa vasten, jos trimmi on liian ylhäällä. Kun huomaat, että keula on liian koholla, säädä konetta alemmaksi painamalla kytkimestä trimmiä alaspäin. Kuten näkyy, vene kulkee heti tasaisemmin. Jos trimmi on säädetty liian alas matkanopeuteen nähden, vaikuttaa se ikävästi ohjattavuuteen ja negatiivisesti kulutukseen. Kuten kuvasta huomaa, vene kulkee pitkällä vesilinjalla, kuin kapteeninsakin, jolloin keula ei enää nouse kevyesti aallon päälle. Sen sijaan keula koittaa puskea aaltojen läpi. Seurauksena on enemmän roiskeita ja aaltojen iskuja. Petsaa kuluu myös selvästi enemmän. Ja tässä huomaakin ero roiskeiden määrässä, kun trimmi on säädetty ylöspäin. Yleisesti, kun vauhti veneessä kasvaa, kannattaa trimmiä säätää ylöspäin. Mitä kovempaa moottori työntää venettä, sitä enemmän keula painuu veteen. Tätä kompensoidaan trimmiä nostamalla. Optimaalinen matkanopeus skipperin kaupunkiveneillä on noin 20-25 solmua. Tämä siis tarkoittaa noin 40 km tunnissa. Ajathan aina nopeusrajoitusten mukaisesti. Ja huomaathan, että nämä nopeusrajoitukset ilmoitetaan kilometreissä, eikä solmuissa. Matkanopeutta pitää muuttaa myös muuhun liikenteeseen ja sääolosuhteisiin sopivaksi. Esimerkiksi aallokossa tai peräaaltoihin tultaessa on hyvä hidastaa vauhtia. Esimerkiksi noin 10-15 solmun, eli noin 20 km tuntivauhtia, on sopiva vauhti tällaisessa tilanteessa. Muistathan, että vauhdin laskiessa myös trimmiä pitää säätää alaspäin. Lopuksi vielä hyvä muistilista veneen trimmaamiseen. Jos olet aloittelija ja trimmin käyttö jännittää, on aina hyvä ratkaisu pitää se ala-asennossa, pois lukien tietysti matalaan rantautuessa. Jos trimmi on liian ylhäällä, on vene levoton ja keula tuntuu liian kevyeltä. Tämän huomaa esim. Siitä, että keula heiluu ylös ja alas. Ja jos taas trimmi on liian alhaalla, keula kyntää. Tällöin vene roiskii vettä ja kuluttaa enemmän polttoainetta. Trimmin asentoa kannattaa harjoitella kokeilemalla sitä helpossa ja tasaisessa kelissä.